Terve kaikki. Tervetuloa kuuntelemaan luentoa anime-hahmojen äänistä anime-äänen murroksessa. Tällä luennolla mä puhun siitä, miten anime-hahmojen äänet on muuttuneet 60-luvun ensimmäisestä TV-animesta nykypäivään, miten tapa ilmaista ja tapa puhua on muuttunut. Mä itse opiskelen tällä hetkellä teatterikorkeassa näyttelijän työtä ja siinä olen opiskellut viimeisen vuoden aikana paljon puhetekniikkaa ja se inspiroi mua pitämään tätä luentoa. Ja tää ei ole tarkoitus olla näyttelijähistoriikki, vaikka mä en voi välttyä puhumasta näyttelijöistä, koska tietenkin jokaista animen aikakautta on muokannut se, ketkä on silloin sattunut olemaan töissä ääninäyttelijöinä. Mutta mä en halua tehdä tästä sellaista name-droppailusettiä, enkä niinkään esitellä kunkin ajan jotain huippusuosituimpia näyttelijöitä, vaan enemmän puhuu sellaisesta laveammasta ilmiöstä ja katsoo niin kuin kauempaa sellaisen yksittäisten ihmisten muodostamaa kollektiivia. Mä aloitan vähän nurinkurisesti, nimittäin lähdeluettelosta. Koska niin kiva kuin oiskin, niin mä en ole ihan kaikkea maailmassa ikinä tehtyä animea nähnyt. Ja tällainen luento, joka perustuu täysin mun omiin havaintoihin aiheesta, niin ei voi, tai voi ammentaa tietenkin vaan niistä sarjoista, mitä mä oon itse nähnyt, tai joiden näyttelijöistä tai äänimaailmasta mulla on muuta jotain tietoa. Joten jottei tää otanta keskittyisi liikaa just mun omiin lempparisarjoihin ja mieltymyksiin, niin mä tätä luentoa varten laajensin sitä paljon, katsoin erilaisia animesarjoja erityisesti niiltä aikakausilta, miltä mä olin nähnyt niitä kaikkein vähiten. Ja mun lopullisen materiaaliotannan esittelee tämä animepiirakka. 60-luvun sarjoja on siellä mulla katsottuna niin kuin kaikkein vähiten, mutta niissäkin kuitenkin 10 eri sarjaa katsoin tätä luentoa varten. Sitten 90- ja 90-luku hallitsee noilla sarjamäärillä aika selvästi. Mutta pyrin kuitenkin mahdollisimman laajaan otantaan. Tämä otanta käsittää yhteensä noin 130 eri animesarjaa, plus sitten sen kaiken niin kuin piilotiedon, mitä tässä 12 vuoden animen katselussa on mulle kertynyt. Koska tätä aihetta oli pakko yrittää jotenkin vähän rajata, niin mä päädyin sitten painottamaan tässä mun otannassa erityisesti Japanissa ja niin kuin anime-teollisuuden historiassa merkittäviä sarjoja. Niiden tunnistaminen etenkään nykyään ei ole kyllä hirveän helppoa, koska nykysarjoilla on alusta asti tosi laaja kansainvälinen yleisö. Joten tämäkin määritelmä on kyllä aika tulkinnanvarainen. Mutta tämän painotuksen vuoksi etenkin mun vanhemman tuotannon esimerkkeissä voi olla aika paljon sellaisia teoksia, mitkä ei ole täällä kovin tunnettuja, mutta jotka on Japanissa ollut merkittäviä sarjoja ja muokannut teollisuutta. Jos tätä aihetta rajaisi jotenkin eri tavalla, esimerkiksi käsittelemään lajityyppiä tai tiettyä kohdeyleisöä, tytöille suunnatut sarjat, aikuisille suunnatut mekkasarjat, niin voisi olla aika erilainenkin dramaturgia, mikä sieltä ilmenisi. Lisäksi mä käytin lähteenä nyt tämän mun viimeisen opiskeluvuoden puhetekniikan oppitunteja sekä hain jopa vähän kirjallisuutta aiheesta. Muun muassa tällaisen teoksen Laukkasen ja Leinon hyvän kirjan Ihmeellinen ihmisääni, minkä lisäksi mä vähän selailin kahta opinnäytetyötä. Mutta siinä vaiheessa, kun mun lähteet rupesi näyttämään semmoiselta gradun tekemiseltä enemmän kuin animeharrastukselta, niin mä ajattelin, että tätä ei ehkä tarvi ottaa ihan niin hirveän vakavasti. Ja siksikin tämä luento perustuu ennen kaikkea sellaisiin ulkoisiin havaintoihin, mitä kuka tahansa voi animea katselemalla ja kuuntelemalla tehdä, ilman että tarvitsee olla mikään äänentuoton tai puhetekniikan asiantuntija. Tästä puhetekniikan opiskelusta ja tuosta kirjasta mulle on jo jäänyt käyttöön jotakin termejä, jotka lienee ihan hyvä nostaa nyt esille. Tämä terminologia ei tietääkseni ole mikään kiveen hakattua, vaan varmaan alan eri kirjat käyttää vähän eri sanoja. Mutta tällä luennolla mä ainakin käytän itse seuraavia termejä. Mä vältän rekisteristä puhumista, mutta jos mä puhun siitä, niin mä en tarkoita niin kuin puheteknisesti modaali- tai falsettirekistereitä, vaan sillä hetkellä puhujan käytössä olevaa äänialaa, sitä korkeusväliä, jolla sen puhe vaihtelee. Jos mä sitten tarkoitan puhua falsetista, niin mä erikseen mainitsen siitä. Resonanssilla mä tarkoitan sitä, että missä kehon osassa ääni resonoi. Yleensä, totta kai se voi resonoida mistahansa, mutta yleensä tässä vaiheessa mä puhun joko rinta, maski tai pääresonanssista.
äänen värillä mä tarkoitan sitä vaihtelua, kun puhe soi eri paikassa suussa. Esimerkiksi tumma ääni soi suun takaosassa. Kuka tahansa voi tummentaa omaa ääntään viemällä kurkun päätä alaspäin ja kielen kantaa alaspäin. Ja sitten kirkas ääni soi suun etuosassa. Myös etinen ja takainen termit liittyy siihen, missä toi ääni soi suussa, mutta ne on vähän niin kuin äärimmäisempiä. Kaikki voi kirkastaa tai tummentaa ääntä, mutta sitten joidenkin ääni on ihan luonnostaan vaan takainen sillä tavalla, että se sijoittuu tuonne suun takaosaan. Ja siinä on sitten kauttaaltaan semmoinen takavokaalimainen soundi ja yleensä myös vähän niin kuin pehmeät konsonantit. Etinen puhe on paljon harvinaisempaa kuin takainen ja luultavasti sitä ei myöskään erityisemmin kaivata niin kuin ääninäyttelijässä tai sellaisessa, koska etisessä puheessa esimerkiksi konsonantit voi tulee niin kova paineella hampaita vasten, että se voi kuulostaa pahalta silloin, kun sitä nauhoitetaan. Äänen sävystä puhuessani mä sitten tarkoitan sellaisia ilmaisullisia, näyttelijän tyylisiä asioita, niin kuin äänestä kuuluvia tunnetiloja ja asennetta ja sellaista. Äänen kvaliteetti tai laatu mulla ei tarkoita sitä, niin kuin, onko se asia hyvä vai huono, vaan vai äänen vaihtelua metallisen ja huokoisen välillä. Ja tämä termi liittyy äänihuulten toimintaan. Metallisessa äänessä esimerkiksi äänihuulet sulkeutuu tosi tiiviisti toisiaan vasten puheessa, ja niitä vastaan on semmoinen pieni paine, ja ääni kuulostaa siis tiiviiltä. Huokoisessa äänessä taas äänihuulet ei sulkeudu kokonaan, vaan niistä falskaa ilmaa koko ajan puheen aikana, ja siellä huokoinen ääni kuulostaa siis tältä. Ja sitten kun mä puhun äänen soimisesta, tai soivuudesta, tai soinnillisuudesta, se on aika epämääräinen, mutta sillä mä yleensä tarkoitan vaan vastakohtaa, ryhdittömälle tai narisevalle tai huokoiselle äänelle. Eli periaatteessa semmoista terveeltä ja aktiiviselta, tiiviiltä kuulostavaa ääntä. Ja nämä toiset, mutta ei tosiaan ole mitään ehdottomia. Jotkut voi käyttää samoista asioista eri sanoja tai jotkut toiset sanat voi tuottaa samat mielikuvat, mitä nämä. Mutta mä käytän näitä täällä, mutta kaikkien muiden ei tarvitse välttämättä, jos ei halua. No, animaatio on siinä mielessä aika jännä laji. Että siinähän piirretyn hahmon ääni ja se kuva tulee ihan kahdesta eri maailmasta. Siinä missä kuvalla ei ole mitään muita rajoja kuin animaattorin mielikuvitus ja se voi olla ihan miten abstrakti tahansa, niin puheäänellä on pysyvä todellinen ulottuvuus. Ja näiden yhteensovittaminen ei varmaan ole aina ollut ihan mikään itsestäänselvyys, vaikka se ehkä tuntuu siltä nykyään. Itse asiassa mä oon aika varma, tai mulle itselleni tosi paljon animen viehätyksestä tulee siitä, että vaikka noi hahmot ei ole todellisen oloisia tai näköisiä, niin niillä on todella todentuntunen ääni ja tunnemaailma. Ne kuulostaa ihan eläviltä ihmisiltä. Niin kauan kuin joku hahmo puhuu ymmärrettävästi jotain kieltä, niin sen äänen takana on pakko olla joku oikea ihminen. Ja ihmisäänellä on ihmisen keholliset rajat, joita animoidulla hahmolla taas ei oo. Jotenkin mä en yllättyisi, vaikka joskus tehtäisikin anime, jonka näyttelijät olisi vaikka vokaloideja, mutta tällaiset virtuaali-idiolit tai ylipäätään puhesyntetisaattorit loppupeleissähän vaan toistaa ja muuntelee yhdistettyä niihin syötettyä lähdemateriaalia, jonka on alkujaan tuottanut joku ihminen. Ihmisääni on aika lailla pysyvästi sidoksissa todellisuuteen ja ihmisen kaltaisen äänen tuottaminen täysin keinotekoisesti on melkeinpä varmaan mahdotonta, koska ihmisen puheääni on hirveän kehollinen, koska koko keho vaikuttaa siihen, miltä se kuulostaa. Se ei synny pelkästään äänihuulissa. Äänihuulissahan ulos puhallettava ilmavirta värisittää niitä, jolloin syntyy ääntä, mutta tällainen äänihuulissa syntyvä raaka ääni on todettu, että se kuulostaa oikeastaan pelkältä surinalta, jonka korkeus ja volyymi vaihtelee. Et sitten äänihuulten lisäksi ääniin vaikuttaa ääntöväylä, eli kaikki suun, nenän, kasvojen ontelot. Ja sitten äänteiden muodostamiseen liittyy myös sitten kieli, hampaat, huulet. Ja pää ja keho muodostaa kaikukopan, joka muuttaa sen äänihuulissa syntyvän raaka-äänen soinnilliseksi ja värikkääksi. Ja eri äänteet soi eri paikoissa ääntöväylää ja resonoi eri kehonosissa. Ja koska jokaisen ihmisen keho on ainutlaatuinen, niin myös jokainen ääni on ihan täysin uniikki. Toista samanlaista ei ole koko maailmassa. Ja tästä edeltävästä infosta voidaankin oikeastaan tiivistää tässä vaiheessa jo tämän luennon keskeinen kysymys. Ja vastaakin siihen oikeastaan saman tien. Eli kuinka paljon animehahmojen äänet on muuttunut 50 vuoden aikana? Ei nyt ihan hirveästi. Jotkut nimittäin niistä edelleen hyvin kehollisista ihmisistä, jotka oli antamassa ääniä ensimmäisille animehahmoille 60-luvulla, on edelleen töissä.
ja työskentelen nykyanimenkin parissa, eli ei ole niinku yllättävää, että äänimaailma ei ole kokenut yhtä rajuja muutoksia tai tyylisuunnan vaihteluita kuin animen visuaalinen ilme esimerkiksi. Jonkinlaisia trendejä ja muutoksia on kuitenkin havaittavissa, ja niitä mä haluan tällä luennolla esitellä. Pitkän pohdinnan jälkeen mä päädyin lopultakin nimeämään nämä animen eri vuosikaudet niiden vuosilukujen mukaan. Kaikki kuitenkin varmaan ymmärtää, että kun puhutaan ilmiöistä, niin ne ei noudata päivämääriä, vaan näiden vuosikymmenten rajat on tosi liukuvia. Eli kun puhutaan 80-luvun animesta, niin mukaan mahtuu ihan hyvin 90-luvun alun sarjoja ja niin päin pois. Eikä tietenkään, mä teen tosi yleisiä havaintoja, eikä mun sanat aina tarkoita tietenkään voi koskea jokikista animesarjaa, joka on tehty siihen ja siihen aikaan. Ja itse asiassa jotkut tunnetuimmat sarjat voi hyvinkin olla poikkeuksia, koska uuden kokeileminen synnyttää yleensä aina uusia normeja ja menestystä. Tämän luennon rakenne etenee sillä lailla, että vielä semmoisen pienen alustuksen jälkeen mä esittelen nämä kaikki animen vuosikymmenet ja kuvailen millaisia havaintoja mä oon niiden äänimaailmasta tehnyt ja näytän jokaiselta aikakaudelta kollaasin näytepätkiä, joilla mä yritän äärimmäisen tiiviisti ja nopeasti havainnollistaa, minkälainen se äänikuva on siinä aikana ollut. Mä pyrin ottamaan näihin näytteisiin mukaan sekä niin sen aikakauden tunnettuja sarjoja niin, että niihin olisi helppo samastua tai niitä olisi helppo tunnistaa, mutta myös sit tai ennen kaikkea sellaisia tyypillisesti sen ajan animelta kuulostavia näytteitä. Ja se näytteiden valitseminen on tosi hankalaksi. Mä oon itse tosi ysäri, kasaripainotteinen katsoja, ja niin mulla oli hirveän selkeä kuva, miltä sellaiset animet kuulostaa, mutta sitten mulla oli silti vaikea jotenkin saada se tiivistettyä siihen lyhyen videoon. Se tieto, mikä on tullut, kun on katsonut satoja jaksoja eri sarjoista ja kuunnellut niitä. Ja sitten näiden esittelyjen jälkeen mä vedän teille vähän yhteenvetoa siitä, mitkä kaikki asiat on vaikuttanut niihin muutoksiin ja vertailen vähän ristiin sitä, mitä on nähty. Jotta me ymmärretään, mistä TV-animen ja ääninäyttelijöiden juuret on, niin aloitetaan ihan ajasta ennen animea. Ensimmäinen japanilainen animaatio, jossa oli synkronoitu puheääni, oli lyhyt elokuva Chikarato Onna no Yononaka vuodelta 1933. Sen ohjasi Masaoka Kenzo. Se elokuva itse on sitten kadonnut, mutta siitä on säilynyt tuotantotietoja ihan kiitettävästi. Muun muassa kaikki näyttelijät, jotka oli antamassa äänensä siihen elokuvaan. Tässä elokuvassa oli ääninäyttelijöinä ihan tunnettuja japanilaisia esiintyjiä. Pääosassa oli revy-koomikko Furukawa Roppa. Ja sitten tämä päähenkilön karskia vaimoa ja sitten takarasukanäyttelijä tässä Sawa Ranko. Ja näiden kuuluisien näyttelijöiden ottaminen rooleihin ilmeisesti sai tälle elokuvalle paljon kiinnostusta ja se menestyi hyvin elokuvateattereissa. Mikä on sikäli erikoista, että myöhemmin sitten kun TV-animia alettiin tehdä, niin ei oikeastaan ketään kiinnostanut, ketkä siellä niitä näytteli. Mykkäfilmejä tehtiin kyllä tämän jälkeenkin, mutta yhä enemmän alettiin käyttää animaatiossa voice-overia. Kenties siinä vaiheessa äänielokuva itse oli saanut niin hyvän jalansijan, että ei enää tarvinnut mainostaa näyttelijöiden nimillä. 30-luvulta lähtien useimmat ulkomaiset elokuvat oli esitetty Japanissa tekstitettyinä, mutta 50-luvulla kun kotitelevisiot yleistyi, niin tekstityksen rajallinen merkkimäärä ja epäselvyys ja TV-kuvan heikko laatu koettiin tosi vaikeiksi, joten ulkomaiset ohjelmat ja elokuvat alettiinkin lähettää japaniksi dubattuina ja myöhemmin myös elokuvateattereihin siirtyi tämä käytäntö. Dubbauksien kaipaavat ääninäyttelijät löytyi silloin niin kuin kuka mistäkin, teatterista, TV:stä, radiosta ja tai sitten avoimista koe-esiintymisistä. Samoihin aikoihin Japanissa radiokuunnelmat menestyivät ihan älyttömän hyvin, niillä oli hirveästi kuuntelijoita, mutta niissä esiintyvät näyttelijät eivät pitäneet itseään niin kuin ääninäyttelijöinä, siinä mielessä kun sitä nykyään käytetään, eivät käyttäneet itseään nimitystä seiyuu, eivätkä todellakaan katsoneet kuuluvansa samaan ryhmään länsimaisten ohjelmien dubbaajien kanssa. Vaikka se duppaus oli ihan välttämätöntä erityisesti lasten, vanhusten ja näkövammaisten katseluelämykselle, niin pidettiin sitä näyttelijöiden keskuudessa ihan höpö hommana. Se sopi lähinnä niin kuin koomikoille ja kuuluttajille. Monet nykyäänkin vielä tunnetut ääninäyttelijät, jotka on silloin aloittanut, ovat kertonut, kuinka heitä ja muita duppaajia oli katseltu nimenvartta pitkin, eikä heidän työtä pidetty oikeana näyttelijän työnä ollenkaan. Jonkun verran lapsinäyttelijöitäkin keksittiin näihin duppauksiin. Mutta työ oli tosi vaativaa, eikä ollut yleensä varaa ottaa monia ottoja. Joskus duppaukset tehtiin jopa suorana lähetyksenä. Sen lisäksi lasten työskentelyä rajoitti Japanissa tunnetusti suurimman osan valveillaoloajasta vievä koulunkäynti. Ohjelmissa oli kuitenkin paljon osia lapsilla ja nuorilla pojilla, joille tarvittiin sopivia ääniä. Ja joku briljantti ohjaaja ratkaisi asian silloin värväävällä nuorten poikien rooleihin naisia, jotka osasivat kuulostaa luontevasti pojilta. Tämä käytäntö on jatkunut elinvaimaisena tähän päivään saakka.
Ja vaikka myös muissa maissa käytetään naisnäyttelijöitä pikkupoikien rooleissa, on näiden poikarooleja tekevien naisten eli otokojakujen suosio ja asema Japanissa aivan poikkeuksellinen. Otokojakujen läsnäolo on ihan merkittävä osa animen äänimaailmaa. Tietenkin myös kulttuuri vaikuttaa siihen, miten ihmiset puhuu ja miten niiden ääni tai miten ne käyttää ääntä. Ja Japanissa ihan vaan senkin takia, että he tapaavat olla fyysisesti vähän pienikokoisia, niin on yleensä korkeammat äänet. Sen takia, että kun on pienemmät äänirakenteet, niin ääni on korkeampi. Ja siellä myös kulttuurillisesti korkea ääni on erityisesti tytöillä sellaista toivottavaa ja suloista ja kaivattavaa. Mutta sitten alkoi telkkari-anime. 60-luvun animea, tai no sanotaan ensin, että anime tavataan yleensä sanoa katsovan niin kuin alkaneen Tetsuan Atomista, eli Astro Boysta vuodelta 63, koska se oli ensimmäinen jatkuvajuoninen animoitu televisio-ohjelma. Ja mäkin nyt pidän sitä lähtökohtana sille, että mistä anime alkoi. 60-luvun animen äänimaailmaa hallitsee ihan selvästi karikatyyrisyys ja epätasaisuus, koska ääninäyttelijän ammattia tai ylipäätään animea vasta keksittiin silloin, niin ei ollut mitään perinteitä tai käytäntöjä, joita noudattaa tai mistä ottaa mallia. Yhtenäisyydestä tingittiin yleensä varmaan taloudellisista syistä. Sarjojen ääninäyttelijät ei pysyneet samoina. Esimerkiksi Tetsuan Atomissa kuulostaa siltä, että jo kahdessa ekassa jaksossa Atomilla on eri ääninäyttelijä. Ja koska nämä sarjat animoitiin ihan huikean pienellä freimimäärällä, animaatio oli tosi nopeatempoista, tosi katkonaista. Ja kun äänet äänitettiin vasta valmiin animaation päälle, niin kuulee kuinka puheen tempo on todella nopeaa, dialogi on rytmiltään välillä ihan kiirehdittyä ja luonnotonta, ja lukeminen usein tosi suoraviivaista, kun on vaan yritettävä ehtiä sanoa se koko repliikki suunnilleen siihen synkkaan. Äänimateriaalissa nousee esiin vahvat karikatyyrit, joiden tarkoitus oli yleensä olla koominen. Koska animaatiossa oli niin vähän freimejä, niillä vähällä freimeillä tehtiin niin paljon kuin pystyttiin ja hahmot oli usein todella suuri eleisiä ja räväköitä. Ja äänet yritti sitten pyrkiä samaan. Vaikka itse äänet oli usein karrikoituja, niin tulkinta oli aika usein vähän laimeahkoa ja jäi kakkoseksi sille visuaaliselle informaatiolle. Varmaan just siksi, että ei ollut niitä käytäntöjä vielä syntynyt ja kukaan ei oikein vielä tiennyt, miten tätä hommaa ajetaan. Erityisesti lapsihahmoilla, joita ton ajan sarjoissa oli tosi paljon, oli usein hyvin kimeät ja metalliset tai ihan ylimaallisen etiset edessä soivat äänet. Kun puheella pyrittiin vastaamaan siihen överin kuvamateriaalin ilmaisuun, niin lopputuloksena syntyi usein myös tarpeettoman kova äänistä ja semmoista vähän tukahduttavaa dialogia, kun kaikki huutaa koko ajan. Mutta karikatyyrien vastapainona oli sitten näiden vähän kokemattomien näyttelijöiden vähäeleisyys. Liian pieni energia oli erityisesti niiden muutamien hommaan värvättyjen lapsitalenttien ongelma. Heidän lakonisuutensa tietenkin korostui vielä, kun vastanäyttelijät rääkyivät ja raakkuivat silleen tosi sarjakuvamaisesti. Sitten katsotaan kokoelma siitä, minkälaiselta se 60-luvun anime kuulosti. Eikä? そういう日まで本当は悔しいんでしょ悲しいんでしょどなるだぜ
oli tosiaan tosi nopea temposta puhetta. Dialogi oli välillä sellaista rytmistä, että toinen ei ole voinut reagoida vielä toinen sanomiseen ja silti teksti alkaa. Ja tosiaan lapsen äänet oli tosi kimeitä, korkeita, oikein kunnon palosireenejä, vaikka pahin oli varmaan Ashton Joossa, joka on 70-luvun puolelta. No niin, selvää on, että pelkästään näiden muutaman vuoden aikana anime muuttui jo tosi paljon. Hieman häväämmästi mä jätin tästä näyttöistä nyt pois kaksi tosi merkittävää sen ajan sarjaa, Cyborg 009 ja Gegege no Kitaroon, sen takia, että mulla on niistä vielä erikseen myöhemmin kerrottavaa. Ihan näiden vuosikymmenen alun sarjoissa oli verrattain vähän puhetta ja usein pitkiä visuaalisia toimintakohtia, joissa ei ollut ollenkaan repliikkejä. Erityisesti tietysti Osamun studion Mushin tuotantoihin kuuluu tämmöiset visuaaliset gagit. Ja näissä toimintasarjoissa olikin pääosassa juuri toiminta, eikä hahmojen syväluotaus ja puheen päätehtävä. Tuntuu olleen saada vaan äkkiä se tarina etenemään, eikä aikaa tulkinnan syventämiseen ollut myöskään oikeastaan resurssien puitteissa. Ja kuitenkin 60-luvun lopulla alkoi olla muutosta naturalistisempaan suuntaan. Erityisesti sellaisissa sarjoissa, joissa oli aikuinen päähenkilö, esimerkiksi Cyborg 009 tai Mahko Gogo. Koska tämä karikatyyrisyys palveli yleensä komiikkaa, niin tämmöiselle karismaattiselle hahmolle valikoitu aika luonnostaan varmaan semmoinen naturalistisempi ääni. Esimerkiksi tämän hemaisevan Cyborg 009 poitsun ääni erottuu jopa vähän lakonisena, koska sivuhahmot on edelleen tosi räikeitä ja karrikoituja. Se oli myös sen ajan haastattelu ja dramaattisempi sarja, eli oli huomattavissa se, että kun juoni ja hahmot ja tunteet alkoi saada lisää painoa, enemmän painoa kuin toiminta ja viihdyttävyys, niin myös äänet muuttui todenmukaisemmiksi ja samastuttavemmiksi. Sitten 70-luvun animessa alkoi olla jo naturalistisemman tai luonnollisemman näköisiäkin ihmishahmoja, ja äänistäkin tuli hienovaraisempia ja koko ajan niin kuin luonnollisempia. Etenkin tämän vuosikymmenen alun sarjoissa on vielä tosi vahvasti läsnä karikatyyrisyys, joten siirtymävaiheen sarjoissa kuulee hyvin sen, miten luonnollisemmin puhuvat hahmot kuulostaa niihin räikeisiin hahmoihin verrattuna tosi laimeilta. Etenkin lapsiäänissä tämä kimeä metallinen vauvasoundi tuntui edelleen puskevan todellisen tunne tai todentuntuisen tunne ilmaisun edelle. Melko pian nämä luonnollisemmat äänimateriaalit kuitenkin alkoi täyttää animea. Karikoituneisuus säilyi kuitenkin sit ilmaisun puolella. Tällä vuosikymmenellä niin kuin tunteiden kuuluminen äänestä korostui. Vaikka kyseessä ei ollut enää sellaista kilpahuutamista kuin 60-luvun alussa, niin 70-luvun sarjojen puhe kuulostaa nykyiseen verrattuna aika yliviritteiseltä. Et koko ajan on niin kuin tosi kova se tunnetila, mikä on päällä. Vaikka se olisi aika joku iloinenkin tunnetila, niin se on se tosi iloinen. Eihän 60-luvullakaan tietenkään kaikki näyttelijät kuulostanut identtisiltä, mutta 70-luvulla äänimaailma alkoi tulla huomattavasti vaihtelua. 70-luvun äänimaailmaan alkoi vaikuttaa myös tyylisuunnat. Erityyliset, eri yleisölle suunnatut animet alkoi kuulostaa omanlaisiltaan. Luultavasti tässä vaiheessa ääniohjaajien työn merkitys alkoi korostua tai alkoi kasvaa. Toimintasarjoihin, arkisiin lastensarjoihin tai semmoisiin kypsempiin skifi-epoksiin vakiintui ihan omanlaisensa tavat näytellä. Esimerkiksi tämä Devilman vuodelta 72 kuulostaa jo puheeltaan ihan 80-luvun animelta. Ja vain semmoinen dialogin nopeus, suoraviivaisuus ja ne muutamat tosi räikeät karikatyyriset sivuhahmot paljastaa, että se on tehty paljon aikaisemmin. Lastensarjoissa, niin kuin Heidissä, meno on ihan selvästi naturalistisempaa kuin tämmöisissä esimerkiksi robottianimeissa, niin kuin Mazinger Zetassa. Ja sitten kypsemmälle yleisölle suunnatut sarjat, niin kuin Harlock, on jo aika tosi luonnollisen kuulosia, joskin vähän semmoisia dramaattisia. Sitten katsotaan kollaasi 70-luvun animesta. ちょ、ニーロ、こいつら何をするか分からんやつらだぞ。逃げたか、ニーラ。こいつら俺のことだ。うちの顧問を3人片側にしただけのことだ。さすが大した度胸だぜ。へっ、度胸だけじゃなくて腕の方も褒めてもらったもんだ。馬鹿でしょ?余計なことを言うんじゃねえ! ゆうべあんなことがあった後なのによく平気で出てるのね。みんな引っ張ってたんだから。おいおい、また引っ張ったくの?こんな感じなのよ。先だからもとといもいけないで、焦ってすぐに行って。安心しろよ、どこにも行きゃしねえよ。行かねえったら。これ、こちらブラックタイガー山本。俺のことは構わず、ワンフェスの予定は変更しないでくれ。バカ野郎、なんとしても戻ってこい。古代君。 ヤマトの全ての時間は予定の時間に合わせてセットされているんだ。彼を待っているわけにはいかん。しかし、自信はないけど一生懸命やってみるよ。
私は大勢の前であなたに恥をかかせたくない。それとは困る、女に負けることが。二度もぶった、親父にもぶたれたことないのに。それが甘ったれなんだ。殴られもせずに一人前になったやつがどこにいるものか。もうやらないからな。誰が二度とガンダムなんかに乗ってやるものか。Edelleen on aika kova toi puheen tempo, erityisesti mun mielestä tuossa Gundaman pätkässä muun muassa ja myös siinä Uchusenkan Yamatossa, niin on aika nopea puheen tempo ja koko ajan semmoinen aika ylivirittynyt tunnetila. 70-luvulla alkoi kuitenkin vakiintua se tietty ammattiryhmä, joka teki näitä animerooleja, ja paremmin just animaation sopivaa puhetekniikkaa alkoi kehittyä, muutenkin puhe ja animaatio hiljalleen sopeutui ikään kuin toisiinsa. 80-luku on päällisin puolin aika sukupuolittunut vuosikymmen, koska tällä vuosikymmenellä jako poikien ja tyttöjen sarjoihin oli aika raaka, vaikka yleisö luonnollisesti oli sekalainen niin kuin oikeasti. Molemmat genret eskaloitui omiksi aika räikeiksi ääripäiksi, jotka kuulosti ihan erilaisilta. Poikien sarjoissa oli paljon matalia ja syviä miesääniä, joiden niin kuin soinnillisuus ja karheus oli ihan suoraan verrannollisia siihen, kuinka kaunis se hahmo oli. Ne harvat naisäänet, mitä näissä sarjoissa kuultiin, ei yleensä ollut ihan niin korkeita kuin sitten tytöille suunnatuissa sarjoissa, vaan vähän enemmän keskirekisteristä. Tyttöjen sarjoissa taas tytöt kimitti yhä tosi korkealta, joskin niitä aiempia vuosikymmeniä hallinnut metallisuus teki tässä vaiheessa jo sijaa vähän pehmeämmille soundeille. Ihmissuhteisiin keskittyvissä sarjoissa sitten miesäänet oli yleensä action-pläjäyksiä luonnollisempia, rekisteriltään korkeampia, vaikka kyllä semmoiset superadonikset oli yleensä syvääänisiä vielä näissäkin. Kirkkaus ja nasaalius alkoi tulla mukaan myös näihin nuorten miesten ääniin, vaikka oli kyllä semmoisia takaisia ja pehmeitä ääniä myös. Lapsihahmoissa nyt oli vieläkin jälkiä siitä 60-luvun karrikoituneisuudesta. 70-luvulla myös lasten ääniin oli tullut jo lisää vaihtelevuutta. Esimerkiksi Flanders no Inu-pätkässähän oli jo niin kuin selvästi pehmeämpi lapsin ääni. Ja kirjo rikastui yhä sitten 80-luvun edetessä. Lapsenomaisen äänimateriaalin lisäksi niihin tuli vihdoinkin ne luontevat sävyt ja näyttelijän työ ja tulkintakin mukaan. 70-luvulla alkanut se semmoinen vähän ylivirittynyt vahva tunneilmaisu jalostui tällä vuosikymmenellä niin kuin melodramaattisuudeksi. Ja mä en tarkoita sitä yhtään negatiivisesti, mä rakastan kasarianimeä. Kasarianimessä vaan tunteet oli niin kuin vielä vähän suurempia, mutta myös todenmukaisempia kuin aikaisemmin. Animaation teknisen kehittymisen vuoksi puheen tempo rupesi olla jo luonnollisempi ja tulkinnalle oli enemmän tilaa. Repliikien tarkoitus ei ollut enää vaan tulla puhutuksi äkkiä pois tieltä, että tarina voisi edetä, vaan niillä oikein mässäiltiin ja niihin laitettiin tosi paljon. Tavallaan se 80-luku toi jotain takas 60-luvun siitä karrikari- tai suurieleisyydestä, mut vaan paremmin näyteltynä. ランが空を飛べることも聞かずに勝負を始めるなんて。そうよ、アタル君が悪いのよ。ラムの色化に迷って引き受けるから。何があんな子、ちょっとグラマーなだけじゃない。ああ、そうだったのだ。グラマーでも敵は敵。ああ己の野望のために我が父龍拳までも許さん。何を甘いことを。
ているケンシロウ、見ることもまた戦いだ。何がじゃないわよ、ヤスコになんて言ったのよ。ヤスコね、ああ手作りクッションのヤスコちゃん。ああじゃないでしょ、タッちゃんが無責任なことをヤスコに言うから女の子たち大騒ぎよ。なんで大騒ぎなんだよ。いつからミナミとカッちゃんが言い名付けになったのよ。あ、そのこと。結婚式にリハーサルがあるとは知らなかったもんな。だけど鮎川にお姉さんがいたなんて驚いた。仕事が忙しくてあんまりうちにはいないのよね。今度だって自分の結婚式だっていうのに全部私に頼むんだから。でもなんでまどか君が結婚するなんて思ったの。え、いや、それは。ごめん、しっかりしろ。ボス、戦う。ヒッコロさんの敵取るんだ。さっさと行け。お前たちは邪魔だ。みんな揃って死ねてるのか。ごくお父さん、貴様らを許すと思うか。一匹残らず生かしては解散ぞ。彼らの態度も少しは変わるだろう。変わらざるを得ないでしょう。提督たちの反感も。次に左右どちらの艦隊を攻撃すべきだと思う。キルヒアイス、どちらに行くことも可能ですが、お考えは決まっておりましょう。まあな。そちらまでには何時間かかる。4時間弱です。こいつ、お前も分かっていたのだな。Miksi mun henkilöni toi gineepätkä, kun se ääni ei ikinä ole synkassa. Mut joo, siinä oli ihan selvästi puheen tempo laskenut tosi paljon. Ja ero esimerkiksi Hokuto no Kenin ja Tachin ja Kimagurorin Shodin kaltaisissa sarjoissa oli ihan huikee. Et ei sellaisia noita möreitä ääniä, mitä toi Kenshiro ja noi, miltä ne kuulostaa, niin ei sellaisia enää oo. Sellaisia enää kuulu. Kasarianimen puheessa on myös tosi tunnistettava semmonen äänen pieni paineisuus, joka auttoi just näiden suurien tunteiden ilmaisussa. Se paineisuus syntyy siitä, kun äänihuulia värisyttävä toi ilmanpaine on vähän niin kuin tarpeellista suurempi, vähän tarpeettoman suuri, mutta sitä kaikkea ilmaa ei päästetä läpi, vaan se annetaan niin kuin luoda semmoinen paine äänihuulten alapuolelle. Ja äänihuulet on koko ajan jännittyneessä tilassa, ja siitä tulee semmoinen jännitteinen, tosi niin kuin aktiivinen vaikutelma ääneen. Ja myös semmoinen äänen tilttaus, eli se kun kurkunpää nojaa eteenpäin, että tuota, jos tulee vähän semmoinen tällainen värisivä ääni, niin sellaista oli tosi paljon kasarianimessa. 80-luvulla syntyi tosi monia valtavan suosittuja ja ikonisiksi muodostuneita sarjoja, joista iso osa oli näitä poikien mättösarjoja. Ja näiden suurhittien leiman vuoksi kasari tuntuu olleen erityisesti semmoinen miesten vuosikymmen, että mieshahmot ja äänet oli tosi paljon esillä. Mutta sen takia onkin aika luonnollista, että 90-luku oli sitten vuorostaan naisäänien aikakausi. 90-luku oli tosi iso murroksen aika animehahmojen äänten saralla, ja syy on ihan yksinkertainen. Silloin alalle tuli ensimmäinen näyttelijäsukupolvi, joka oli pyrkinyt nimenomaan tähän ammattiin ja joilla oli ääninäyttelijän koulutus. Ja ne muutokset, mitä tämä sukupolvenvaihdos niin kun toi mukana 90-luvulle, on ihan selkeästi yhä näkyvissä tämänkin päivän animessa. 90-luvussa teoksissa alkoi olla paljon laajemmin ja tärkeämpiä naisrooleja, mutta naiset hallitsi tätä aikakautta ihan yli hahmojen sukupuolien. 90-luku oli otokojakujen kultakausi. Siinä missä aiemmin otokojakut oli melko yksiselitteisesti olleet lastenrooleissa, niin 90-luvulla niiden kenttä laajeni ihan räjähdysmäisesti ja ilmiö jatkui vahvasti vielä 2000-luvun puolelle asti. Naisia alettiin kuulla myös ihan niin kuin teini-ikäisten poikien rooleissa, aikuisten miesten rooleissa, romanttisten kiinnostuksen kohteiden rooleissa ja jopa haaremi päähenkilöiden rooleissa. Paljon noista hahmoista on tosiaan 80-luvun puolelta, mutta tämä ilmiöhän on ihan selvästi yltänyt sinnekin asti. Toinen selkeä uutos oli se, että myös aikuisilla tai kypsillä naishahmoilla alkoi olla söpöjä ääniä, niin kuin tässä Cowboy Bebopin feillä. Ja semmoinen karkea jaottelu aikuisten ja lasten ääniin hämärtyi. Paineiset, kimeät tytön äänet alkoi lopullisesti korvautua luonnollisemmilla söpöillä ja pehmeillä äänillä. Erityisesti naisääniin tuli 90-luvulla enemmän variaatiota ja esiin pääsi erilaisia ja persoonallisempia naisääniä, mutta kyllä myös miesääniin tuli versatiliteettia. Sieltä 80-luvulta asti tuloaan hiljalleen tehneet nuoret miesäänet pääsi vihdoin pinnalle tässä vaiheessa. Ja koko ääninäyttelijän kenttä tai tämä ala sekä animen äänimaailma nuoreni kertaheitolla 90-luvulla. Ysärillä jatkui se 80-luvun melodraaman perinne, mutta
se ylivirittyneisyys ja se paineisuus katosi puhetekniikasta ja äänestä tuli ihan teknisesti vapaampaa. Tuloksena oli tosi eloisa ja värikäs ja räikeä, mutta tosi todellisuuden makuinen äänimaailma. Tähän 90-luvun videoon mä oon kaikkein vähiten tyytyväinen, koska mä en ehtinyt saada kaikkia niitä sadoja, mitä mä olisin tähän halunnut, mutta toivottavasti se nyt edustaa edes jotain. よくぞ須崎の巫女を守った。ご褒美もらえるかな。全然よくないよ。いくら私を守る立場だって死んだらどうすんの。何よ。俺はいつも自分のしたいことをしているだけよ。まあそのうちこの俺はたっぷりしてもらうぜ、ミヤカ。何だよそんなの。見たことも聞いたこともないのにできるわけないよ。説明を受ける。そんな、できっこないよ。こんなの乗れるわけないよ。乗るなら早くしろ。出なければ帰る。明日の飯代どうしよう。ねえ、どう。ああ、似合ってる。褒められちゃった。この手紙に書いてある通り、昨日太陽寺は破れ、バラの花嫁はその決闘に勝った少女と縁ゲージした。我々生徒会以外にも世界の果てから手紙を受け取っていた者がいたのか。さあな。だがバラの刻印ははめていた。この目で見た。何者だその少女。そうか、その可能性もありますね。いやいや、そうだとしてもさすがに今日はハードすぎだな。大丈夫？バルモ。全然大丈夫じゃない。もう歩けないよ。ダメだ。どこかゆっくり休める場所を探した方がいいな。そうね。私たちもかなり。ああ、あれ。2000-luvulla ääninäyttelijäkenttä nuoreni entisestään. Tämän vuosikymmenen alku jatkoi sille tämmöisellä reippaalla ysärimeiningillä, mutta viimeistään vuosikymmenen puolivälissä oli kuultavissa ihan uusia ilmiöitä. 40-luvulla erityisesti naisäänet hakeutui kohti ihan toista ääripäätä kuin mistä 70- ja 80-luvulta oli lähdetty, äärimmäiseen hentouteen ja pehmeyteen. Huokoiset, eli niitä ilmaa palskaavat naisäänet, oli ihan uusi juttu. Niitä kuultiin yhdessä vaiheessa 2000-luvulla tosi paljon. Kun kurkunpäätä nostetaan ja ääntöväylä lyhenee, niin, ja antamalla sen ilman falskata uuden äänimuuten välistä, luodaan vaikutelma pienemmistä ja hennommista rakenteista, äänirakenteista ja myös hennommasta ihmisestä. Ja lapsen äänihän on korkea ja sen on tarkoitus herättää ihmisessä luonnostaan hoivavietti. Ja tämän hoivavietin herättäminen vietiin kyllä 40-luvussa nämä tyttöhaamoilla ihan äärimmilleen. Suomessahan tämä ilmiö tunnettiin nimellä Tahtoisin vain paijata. 90-luvun energisyys alkoi hiipua jossain vaiheessa ja vaihtui lähes lakoniseen naturalismiin. Puheen tempo huomattavasti rauhoittui, vaikka se oli 90-luvulla jo oikeastaan aika luonnollinen. Ja siinä missä 60-luvun karikatyyriin kuului suuri eleisyys, niin 40-luvun karikatyyriksi muodostui korostetun pienieleinen, semmoinen hento ja hienovarainen ilmaisu. インディアさん、ごめん。デッサイナ取り損ねちゃった。それでグズグズしてたのか。ごめんね、助けてくれたのに。くだらねえ心配してんじゃねえ。刀なんぞなくったって、あんな奴に俺が負けるわけがあるか。いいの、兄さん。途中下車なんかしちゃって。いいんだよ。どこに賢者の石の情報が転がってるかわからないし。それにアクルイアといえば観光名所だ。一回くらい見ておくのも悪くないだろ。なんか学校をずる休みするみたいだね。誰がするのか。ジオ、ここ全部振ったって本当か。なんであんたにそんなこと言われなくちゃいけないのよ。
何を聞いたか知らないけど、まあいいわ、多分全部本当だから。一人くらいまともに付き合おうとか思うやつがいなかったのか。全然ダメ、どいつもこいつもアホらしいほどまともなやつだったわ。私はとってもとっても好きです。でも何もかも変わらずにはいられないです。見知らぬ女性と俺に向けられた言葉ではなかった。多分心の中の誰かに語りかけているのだろう。楽しいこととか嬉しいこととか全部全部変わらずにはいられないです。上を向いて歩け、シモン。あ、カミナ。カミナじゃねえ、兄貴って呼べ。俺、兄弟いないから。そういうことじゃねえ。魂のブラザー、ソウルの兄弟ってことじゃねえか。ブスな女が何言おうが気にすんな。私、4歳の頃からピアノを習ってたの。コンクールで賞をもらったこともあるのよ。すごいね。なんで軽音部にいるんだろう。さあ、いただきましょう。そういえば、ずっと疑問に思ってたんだけど、この物質ってやけに物が揃ってるよね。最近の高校ってこんな感じなのかな。ああ、それは私の家から持ってきたのよ。Sitten tullaankin ihan lähelle meitä 2010-luvulle. Tämä vuosikymmen on vielä kesken, ihan meneillään. Mutta tähän mennessä vaikuttaa siltä, että tuo naturalismin ihannointi jatkuu edelleen. Vielä 2000-luvun alussa täysin niin kuin hyväksytyt äänet, esimerkiksi niin kuin äsken nähty Inuyasha, jota näytteli Yamaguchi Kappei, tuntuu nykypäivään verrattuna jopa vähän liian räikeiltä. Ja vähänkään sellaiset niin kuin tehdyt puheäänet erottuu naturalismin seasta kuin punaiset liivit. Esimerkiksi Free-sarjan Nitoria esittävä Miyata Kookin semmoinen ylinasaali myssytys tuntuu tosi karrikoidulta ja sitä pidetäänkin yleisesti vissiin aika ärsyttävänä. Ja tää tämmönen naturalismin lisääntyminen näkyy ihan animaatiossa, että nykyään tosi paljon modernissa animaatiossa hahmojen kasvot on esimerkiksi ihan virheettömiä, semmosia ylisileitä ja ylikauniita verrattuna esimerkiksi se Ysäri-animeen, missä oli paljon vielä kaiken maailman viioja naamassa ihmisillä. Koko 90- ja 90-luvun ajan myös tämä miesten ääniala oli hiljalleen nuortunut, tullut heleämmäksi, mutta muutaman viimeisen vuoden aikana nämä vauvaääniset miehet on kasvattaneet ihan räjähdyspäisesti kenttäänsä. Otokojakut on vähentynyt kuvasta ihan selkeästi, vaikka nyt tyystin ole kadonnut minnekään. Esimerkiksi muutama vuosi sitten tehdyssä Mirai Nikkissä oli edelleen ihan otokojaku päähenkilönä. Ja monet roolityypit, jotka helposti 90- ja vielä vaikka 90-luvullakin olisi voinut olla naisten esittämiä, on siirtynyt näiden vauva-äänisten miesten haltuun. Muodissa on nyt superpehmeät äänet, semmoiset kirkkaat äänenvärit on vähentyneet. Luonnollinen nasaalius on aika yleistä ja samoin semmoinen pieni takaisuus tai semmoinen tummahko sävy, vaikka semmoiset ihan varsinaisen tummat ja syvät värit ei enää kuulu siihen ihannepoikakuvaan. Pari näytettä sitten oli Ginga Eiju Densetsu-pätkässä punapäinen poika, joka puhuu tosi pehmeillä äänellä. Se oli Hironaka Masashi, joka olisi varmaan helvetin kuuluisa, jos se olisi syntynyt 15 vuotta myöhemmin ja tekisi töitä nytte. Naisäänissä kuullaan nykyään edelleen tosi paljon semmoisia hentoja ja huokoisia ääniä. Mutta mukaan on tullut myös semmoinen yksi aika yleinen tyyppi, jota tapaan tosi paljon. Semmoinen söpö, mutta kylmä äänensävy, jota erityisesti fiksuille ja vähän mystisille tytöille tavataan antaa. Sen sijaan, että laskettaisiin äänen korkeutta, niin se kylmä sävy luo kypsyyden vaikutelman, vaikka äänen korkeus pysyy edelleen siellä korkeana ja söpönä. Tari to mo nanika negaigoto wa mitsukatta? Madoka wa? Ma, so iu mono yo ne. いざ考えろって言われたら。マミさんはどんな願い事をしたんですか？いや、どうしても聞きたいというわけじゃなくて。こんにちは。ニブタニ。ごめんね、入部したのにずっと来られなくて。チア部が忙しくて。安心して、スカシ境界線の探索は着々と進んでいる。スカシ…何？ああ、気にしなくていいよ。うん。あら？何これ？なんでもないよ。色もいい。フォルムが好きだな、私は。なんか雑魚っぽいんですけど、作り直しとかできないんですか？ていうかそもそもこのデザインとネーミングは誰が？君自身さ。昨夜、とても長く怖い夢を見たろ。
はい、よくは覚えてないんですけど。アルミ、俺は来年訓練兵に志願する。巨人と戦う力をつける。私も行こう。行こそ、お前はいいんだぞ。生き延びることが大事って言ってたろ。そう、だからあなたを死なせないために行く。 いよいよリンさんのチームと公式戦で戦うわけですね。レイ、大丈夫だ。リレーは一人じゃない、4人で泳ぐんだ。この4人で泳げばどこまでだって行ける。はるか先輩、行きましょう。全国まで。全国か。俺たち本当に行けるかもしれないね、全国大会。え、こんなに美味しいチョコレート食ったことない。よくそんなに食えるな、太るぞ。運動するからカモン。食って動いたらそれ力士だろ。どっこい。力士か、照れるぜ。褒めてないけど。俺なんか飲むもの買ってくるわ。あ、ごめん、気が利かなくて。何がいい？ついでに買ってくるけど。うちも一緒に。いい。Kokonaisuudessa animen äänikuva on nykyään hirveän paljon korkeampi kuin esimerkiksi 70- ja 80-luvulla. Pelkästään naisäänissä pelkästään sopraanoita, miesäänissä on tosi paljon tuota heleitä ja korkeita ääniä. Vähänkin matalammat äänet pistää heti esiin, koska ne alkaa olla aika harvinaisia. Ja isona kaaressa koko tässä historiikissa on ihan selkeästi nähtävissä se, että animen puhe on mennyt koko ajan karrikoidusta kohti naturalistista. Täysin suoraviivainen se tie nyt ei tietenkään ollut, vaan trendit on mennyt vähän kausittain. Aina välillä tämmöinen räiskintä tulee uudestaan muotiin, enkä ihmeteksi vaikka se kohta pian tulisi uudelleen. Tässä sitten muutamia ilmeisiä syitä siihen, mitkä asiat on ollut mukana muuttamassa näitä äänikuvia. Ensinnäkin teknologian kehitys. Animaation, niin animaation kuin äänitystekniikankin. Se, että animoidaanko ennen vai jälkeen äänitysten, vaikuttaa tosi paljon jälkeen. Ennen vanhaanhan animaatio tehtiin aina ensin, ja puheen oli sitten pystyttävä vastaamaan siihen informaatioon, minkä se valmis kuva, tai mitä se valmis kuva esitti jo. Nykyään tosi paljon äänitetään kokonaan ennen animoimista tai puolivalmiisen animaatioon, jolloin on vielä mahdollista sorvata sitä lopullista kuvaa vastaamaan täysin sitä ääniilmaisua. Ja tämänkin vuoksi varmasti puheen tempo on rauhoittunut ja luonnollisuus lisääntynyt, eikä ilmaisu ole enää ihan niin surjeleista. Nykyään animaatio on paljon sulavampaa, freimejä on enemmän kuin esimerkiksi 60-luvun sarjoissa. Liike on huolellisemmin animoitua, liike on rauhoittunut, eikä ole siis tarvetta enää yhtä räikeällä ilmaisulle kuin ennen. Se olisi oikeastaan ristiriitaista tämän nykyisen kuvan kanssa. Parantunut äänitystekniikka mahdollistaa erilaisten äänen hyödyntämisen kuin aikaisemmin. Vanha äänitystekniikka ei ole ollut niin tarkkaa, että ihan pienimmät äänensävyn muutokset tai hennoimmin tuotetut äänet olisi edes tallentunut kunnolla. Ja senkin takia vanhoissa sarjoissa on suuri eleistä suoraviivaiselta kuulostavaa näyttelijän työtä. Nykyään on paljon erilaisia mikrofonejakin ihan eri käyttötarkoituksiin. Perinteisen kalvomikrofonin lisäksi mä oon nähnyt kuvia sellaisista maskimikrofoneista, joihin tungetaan koko naama. Ja ne tallentaa äänen niin, että siihen ei tule yhtään kaikua, yhtään tilan tai etäisyyden tuntua. Niitä se tuntuu se ääni, joka on sellaisella nauhoitettu tulevan ihan kuulijan korvan juuresta. Tällaista mikrofonia kuulemma käytetään esimerkiksi otomelevyjen nauhoittamiseen, joissa otomelevythän on niitä, missä kuuma äänistä miesseijut kuiskailee tuhmia. Toinen vaikuttanut asia on tämä visuaalinen monimuotoisuus. Ihan alusta asti on ollut tosi oman näköisiä sarjoja, mutta tietyt tyylisuuntaukset kausittain on kyllä nähtävissä. Esimerkiksi 80-luvun ihmishahmot on jo paljon niin kuin realistisemman näköisiä kuin 60-luvun hahmot, jotka ovat sellaisia tappijalkaisia karikatyyrejä enemmänkin. 2000-luvun hahmot taas on paljon pienipiirteisempiä kuin esimerkiksi 90-luvun hahmot. Ihmishahmojen kuvaus on vaihdellut naturalistisen ja karikatyyrin välillä vähän ees taas. Esimerkiksi 80-luvulla nähtiin tosi paljon realistisia tyylejä, 90-luvulla tuotiin taas vahvasti karikoidut designit takaisin. Ja koska anime on tehty aina eri lähteistä ja usein visuaalisesta lähteistä, niin kuin mangasta, on tietenkin eri tekijöillä erinäköistä jälkeä. Ja myös sitten, kun on suunnattu teoksia eri yleisölle, niin se on muuttanut sitä, miltä se anime näyttää, ja sitten vuorostaan sitä, miltä se kuulostaa. Uutta kokeilemalla on aina löydetty ja luotu niitä uusia käytäntöjä,
kokeilut ei välttämättä aina ole suosittuja heti, mutta ainahan ne ilmiöt hiipii silleen salakavallasti. Kolmas asia, mikä on vaikuttanut, on ääninäyttelijöiden ihan tämmöinen sosiaalinen status. 60-luvulla ja sitä ennen ääninäyttelijät ei juuri nauttinut mainetta. Usein heitä ei kreditoitu lopputeksteissä tarkasti. Näyttelijöiden keskuudessa tätä ääninäyttelemistä pidettiin aluksi ihan piipalihommana. 70-luvulla ammattiin alkoi olla jo arvostusta ja katsojat tahto tietää, kuka näytteli ketäkin. Ja 70-luvun lopulla oli ihan ensimmäinen seiyu-buumi, jonka keikalakuvia oli muun muassa Nozawa Masako, Furuya Toru, Mitsuya Yuji, Koyama Mami, Sogalbe Kazuyuki ja Han Keiko. Silloin perustettiin paljon lehtiä, jotka kirjoitti juttuja animesta ja haastatteli ääninäyttelijöitä. Ja ääninäyttelijät alkoi pitää radio-ohjelmia, mitkä nykyään tuntuu, että on ihan pakollisia kaikilla olla. 90-luvulla tuli sitten uusi seiyu-buumi, kun kaikki halusi itse siihen ammattiin. Erityisesti naisia tuli tosi paljon lisää alalle ja tapahtui ihan tämä kokonainen sukupolven vaihdos, mistä mä kerroinkin. Seiyut alkoi olla tunnettuja ei pelkästään hahmoinaan, vaan ihan itsenään artisteina. Ne kävi promotapahtumissa, oli paljon näkyvämpi osa sitä animen niin kuin tuotantoa kaarta. Ja 2000-luvulla tämä buumi on vaan jatkunut. Nykyään se on ottanut jopa niin kuin semmoisia idolimaisia piirteitä, että näyttelijöistä on tullut niitä valttikortteja, jotka promoaa, joilla promotaan ja joita promotaan. Näyttelijät ei ole nykyään enää tunnettuina vaan hahmoinaan, vaan ehkä jopa ennen kaikkea juuri itsenään. Ja hahmo ja näyttelijä on erotettu toisistaan paljon aikaisempaa enemmän. Ei enää rakenneta sellaista yhtä vahvaa illuusiota, vaan oikeastaan halutaan, että näyttelijä alkaa kiinnostaa sen hahmon läpi. Se, että onko näyttelijät nykyään kiinnostavampia kuin ne hahmot, tai on, ja mihin suuntaan, onko hahmo vai näyttelijä suosittu ensin, se on ihan mielenkiintoinen kysymys. Se vaihtelee, se on murroksessa sekin asia. Ja ylipäätään se, että nykyään on olemassa jotain otomelevyjä, joilla kuuma-ääniset miesnäyttelijät kuiskailee tuhmia, niin kertoo jotain niiden suosiosta. Siinä missä 60-80-lukujen tyylittelyyn kuului se suuri eleisyys, edustaa sitä nykypäivän karikatyyriä se liioiteltu pieni eleisyys. Pienuus on uusi juttu myös ihan tosiaan käytännön syistä, koska varhainen äänitekniikka ei ole sallinut liian huokoisia tai hiljaisia ääniä. Mikrofonit ei ole ollut liittävän tarkkoja. Nykypäivän teknologialla voidaan tallentaa ääntä niin tarkasti, että pienimmätkin henkäsyt saadaan kuulumaan kristallin kirkkaina. Ennen vanhaan ne ei olisi kuulunut sieltä nauhalta kunnolla. Esimerkiksi Astano Joossa, tämän huomaa hyvin, koska siinä on pääosassa oli Aoi Teruhiko, joka oli kokematon näyttelijä. Välillä sen puhe on paljon muita vaimeampaa ihan äänitysteknisistä syistä, koska sillä ei ollut yhtä energinen ilmaisu kuin muilla, niin se kuuluu kerta kaikkiaan huonommin. Tässä kuuluu myös karikatyyrin ja naturalismin yhteentörmäys. Monisivuhahmo, niin kuin Danpe tuolla kauempana, kuulostaa ihan hirveän tai liian karrikoidulta, mutta sitten taas tämä päähenkilö John, pieni eleisyys, kuulostaa laimeelta verrattuna siihen karrikoituun toiseen hahmoon. Ja Johan sekä näyttää että kuulostaa paljon naturalistisemmalta kuin toi Danpe. Eli siinä on se ilmiö ollut tässä vaiheessa, että kun karikatyyreihin on päässyt tottumaan, niin se luonnollisempi ääni kuulostaa latteelta, vaikka se näyttelijän energia olisikin vähän semmoinen ylivirittynyt nykypäivän standardeilla. Pitkään ääninäyttelijät tuli teatteritaustasta, joiden äänet oli soveltunut näyttämöpuheeseen, eli niillä oli vahva rintaresonanssi, vahva maskiresonanssi. Nykyään koulutetaan nimenomaan seijyitä niin kuin ääninäyttelijän ammattiin, ja heille opetetaan just animaation palvelukseen jalostettua puhetekniikkaa. Siinä nykyään tuntuu olevan sitä, että korostetaan pääresonanssia, jopa semmoista melkein falsettimaista puhetekniikkaa. Näyttämöllä semmoinen hento ääni ei kuuluisi minnekään, mutta tosiaan kun mikrofonit poimii kaiken läheltä, niin se on mahdollista tehdä animaatioa. Henkilökohtaisesti mun mielestä tuossa falsetissa ja pääänessä on vähän se haittapuoli, että se tekee kaikista äänistä aika samanvärisiä, aika samankaltaisia, koska kaikki tuottaa sen äänen samalla tavalla tai teknisesti samalla kaltaisesti, niin se hävittää vähän jotain persoonaa. Eli mun mielestä aika paljon nykyään äänimaailma tai äänimateriaali on homogenisoitunut. Tämän eron näissä puheteknisissä asioissa huomaa, kun kuuntelee eri aikakausien hahmoja. 70- ja 80-luvun nuoret tytöt kuulostaa paljon vanhemmilta ja kypsemmiltä kuin nykypäivän hahmot. Vaikka niillä olisi periaatteessa puhuisi samalla äänen korkeudella, niin eroavaisuudet on just äänen värissä ja kvaliteetissa. Ne vanhempien näyttelijöiden äänet on ollut sellaisia metallisia, tosi maskissa vahvasti resonoivia, ja modernit on huokoisempia ja resonoivat päässä. Se huokoisuus tuntuu kyllä olevan ennen kaikkea ohjauksellinen juttu, eikä niinkään, että se olisi vaan kerta kaikkiaan kaikkien tämän päivän näyttelijöiden äänimateriaalissa. Koska semmoisetkin näyttelijät, jotka toisia roolia tekee ihan soinnillisella ja vahvalla äänellä, näyttelee joskus sitten huokoisella äänenvärillä. Tässä on sitten esimerkki siitä,
miten se puhetekniikka on muuttunut, miten vanhoissa sarjoissa on vahva metallinen soundi ja uusissa huokoinen. これというのも私がモテすぎるからだと思って我慢しちゃえ。仲良くしようね。はは、私が来たから自分たちが追い出されると思ってるのね。大丈夫よ、私はあんたたちの味方なんだから。私、好きなウサギ。ご存知、愛と正義のセーラー服美少女戦士セーラームーンやってます。え、大変なのよこれが。悪い奴らより先に幻の銀髄章を手に入れなきゃなんないんだけど、でもそれには七つの虹髄章を探し出さなきゃいけないんだってさ。でもすぐ気がついた、智也くん私のこと忘れてるって。それなのに私とまたお友達になってくれて、初めて会った女の子として大切にしてくれて、いろんなお友達を紹介してくれて、わからなくなったの。思い出してほしいのか、忘れたままでいてほしいのか。デイジも？はい、おそらく事故の時に落としたんだと思います。きっとレイジさんはそれを探すために生き霊になって出て行ったんです。Siinä tuossa jälkimmäisessä pätkässä oli näyttelijänä Inoue Marina, joka on siis tunnetaan ehkä parhaiten Shingeki no Kyojinin Arminina, missä mä olin tosi hämmästynyt, koska Arminina se puhuu tosi soinnillisella äänellä ja sitten tuossa Rinnen suorituksessa taas todella huokosesti. Eli kyseessä on ehkä enemminkin ohjaajien fetissi. Ylipäätään esimerkiksi 80-luvun äänikuva on paljon nykyistä niin kuin vanhempi ja kypsempi, ja näyttelijät olikin silloin pääosin iäkkäämpiä kuin nykyään. Nykyinen kuva on tosi, tosi nuori, ja kypsiä ääniä ei usein enää kuulla. Esimerkiksi Saint Seijan päähenkilöiden äänet lähti vaihtoon tuossa 2000-luvun alkupuolella, eikä ne suinkaan muista ollut ihan samanlaisia enää kuin silloin 80-luvulla. Matalat ja kypsät äänet vaihtui nuoriin nasaleihin tenoreihin. Se oli jännä, koska ne vanhat äänet kelpas kyllä vielä 2003, mutta 2005 no piti laittaa uuset. Miehilläkin kyllä tämä huokoisuus ja pääääni on niinku korostunut ja lisääntynyt nykyään. Ennen sellaiset korkeaääniset miehet 80-luvun sarjassa esimerkiksi tuntui, että oikein niinku yrittivät painaa kurkun päätä alaspäin, että kuulostaisi edes vähän miehekkäämmiltä, mutta nykyään ilmiö on ihan vastakkainen, että suositaan sitä korkeampaa, heleämpää ääntä. Nykyään oikeastaan ainoastaan niinku todella vanhoilla hahmoilla, niinku vanhuksilla, on edes vähän ikääntyneen kuuloinen ääni. Jopa niin kuin opettajien ja äitien äänet on nykyään tosi nuoria verrattuna vanhemman sarjojen meininkiin. Tässä on pari äitihahmoa eri-ikäisistä animeista. Iino, Perino. Nakanaktemo iino jo. Okaasama chotto gambareba sumu koto desho. Watashi wa onnani otsukutsuita koto yaranakkara so. Demo ano hana okaasama tame ni toro to shitan desho. Sore wa sou da kedo. さあ、もう泣くのやめて。そうですか。残念です。行ってきます。行ってらっしゃい。あ、そうだ、ゆういちさん。なんですか。晩ご飯はおでんにしようと思うんです。帰りにおでん種を買ってきてください。Tosiaankin tuo jälkimmäinen Minoru Shugon hahmohan oli siis niin kuin aikuinen ja niin kuin kaikin puolin äitihahmo. Mutta sitten toisaalta nykyään ehkä toi tuntuu luonnolliselta, mutta sitten kun se sama näyttelijä tekee vuotta myöhemmin tämän roolin. Oni-san, nante yo namae? Namae? Atasu wa Ringo! Atasu wa Ringo! Niin se tosiaan tajuu, kuinka lähelle tai kuinka hämärtynyt toi raja on, että kuinka niin kuin nuori äänikuva nykyään on, koska toi sama 5-vuotiaasta esittävä voi ihan hyvin esittää äitiä ja kaikki myös ihan ok. Tummia naisääniä ei nykypäivänä kuulla juuri ollenkaan. Jos hahmolle halutaan jotain kypsempää soundia, se tehdään yleensä joko laskemalla vaan kurkun päätä, että korkeus pysyy oikeastaan samana, tai sitten muuttamalla vaan äänensävyä, ilmaisua. Tämä näkyy esimerkiksi niin kuin semmoisissa raisuissa poikatyttöhahmoissa,
Siinä missä vanhoissa animeissa niillä saattoi oikeasti olla tosi semmoiset karikoidut ja vahvat ja karkeat äänet. Nykyään poikatytöksi leimaa lähinnä ehkä vähän semmoinen nasaalius, mutta kova ääninen ja suorasukainen puhetapa ennen kaikkea. Äänimateriaali tapaa olla aika lailla sama heleä söpö kuin tyttömäisilläkin söpöillä tytöillä, mutta sitten ilmaisu tuo siihen sen erilaisen luonteen. Vielä mulla on vähäsen aikaa. Eli koko tämän animen 50-vuotisesta taipaleesta ehkä kertoo parhaiten kaksi hahmoa, joista on oma animeversionsa jokaiselle vuosikymmenelle. Ja ne on Gegege no Kitaro ja Cyborg 009. Mizuki Shigerun luomasta kummituspoika Gegege no Kitarosta on todella tehty uusi animesarja ihan jokaisella vuosikymmenellä. 90-luvulla tehtiin suorastaan kaksi. Toinen oli lapsille suunnattu perinteinen remake, ja sitten toinen oli kypsemmälle yleisölle suunnattu synkempi Mizukin ihan ensimmäisiin Kitaro-sarjakuviin perustuva Hakaba Kitaro. 2010-luku odotuttaa vielä omaa versiotaan Kitarosta. Eiköhän se jossain vaiheessa ilmesty. 60- ja 70-luvun sarjat tehtiin ihan peräjälkeen ja niissä keskeisillä hahmoilla oli molemmissa samat näyttelijät. Sittemmin näyttelijät on vaihtuneet jokaisessa adaptaatiossa. Mielenkiintoista kyllä, siinä viimeisimmässä Hakaba Kitarossa tuotiin takaisin ne ihan ensimmäisessä sarjassa 50 vuotta aikaisemmin näytelleet näyttelijät, mikä oli hirveä mielenkiintoista. Sitten taas Ishinomori Shotaron luoma Cyborg 009 kertoo ryhmästä kyborgeja, jotka taistelee heidät luonutta järjestöä vastaan. Ja mä oon tehnyt näistä molemmista sarjoista nyt omat sellaiset kollaasit, joissa nähdään minkälaisen seikkailun ne on käynyt läpi eri vuosikymmeninä. Ja siihen onkin hyvä mun mielestä päättää tämä retki. Kitaro on tässä niin kuin matkassa vuosikymmenten läpi. Mun mielestä on hyvä esimerkki siitä, miten se hahmotyyppi ei ole juuri ollenkaan muuttunut, mutta sen ääni on joka tapauksessa erilainen. Sitten taas Cyborg 009 huomaa myös, miten se hahmo, se karaktääri on muuttunut. Et ensimmäisessä sarjassa kyseessä on semmoinen tosi suoraselkäinen ja kirkasotsainen, tavallaan ongelmaton henkilö, mutta mitä uudempi adaptaatio, niin sitä angstisempi siitä tulee. Ja tämä kuuluu myös siinä, miten sitä näytellään, minkälainen ääni sillä on. Katsotaan sitten lopuksi näiden sankareiden siikkailut läpi animehistorian. Mä sitten laitoin näihin videoihin aina kaikkien näytteiden perään vielä uudestaan ihan ensimmäisen ja viimeisimmän, että näkee kuinka suuri tai kuinka pieni muutos siinä välissä on tapahtunut. Aika paljon on muuttunut, mutta paljon on myös säilynyt. Eli katsotaan viimeiset kaksi videoa. Ensin taitaa olla Kitaro. ネズミ男。ああ、親愛なる太郎君。どうしてこうわかったんだ？いや、北野、お前のおかげで村にはね、猫が一匹もいなくなったんだぜ。すると猫仙人は死んだってわけか。あったけやあんなミイラ。さ、村中でお祝いをやるってさ、久しぶりにうまいものがたらふく食えるぜ。どうやら実を使うのは、キュウビの狐だけらしいな。 でもあの妖怪獣はすごいじゃないのさ。ねえ、何おかしいの。よし、あそこを飛んでいる妖怪獣は絵に描いたやつよ。そうだったのか。どれで蹴られを答えないと思ったら紙のせいだったのか。よし、そっと分かれば敵はキュウビだけだ。そこを撃撃を駆けよう。おー、やりー。いや、俺もやるよ。太郎、お前何やったんだっけ。 人形をネタに金をもらおうと思ったんだが。おい、病気か、鬼太郎。こんなとこに住んでりゃ病気にもなるさ。人形はいらん金。人形の子供だぜ。あの真面目妖怪の鬼太郎がな、病は心まで駄目にすんのかね。どうしてお前こんなところに。いや、実はな。 なんかお宝でもないもんかとこの山奥の祠を探してる時に封印してあったお札を剥がしちまってよ。それ以来まあ、まぶたしてたところで。そんなこと言ってまた悪いこと企んでんじゃないだろうな。いえ、今回は違うんだよ。あいつ動物の毛や鳥の羽が集まってできた妖怪なんだ。かっこいいよな。 一匹捕まえたらなんか俄然興味が湧いてきたよ。妖怪昆虫だから秋でも元気だし。だがそいつはツノマンガリオバケクワガタっていうんだ。本命はそんなチビじゃねえ。これよりでかいんだ。ブラン、新種かと思うほどらしい。頼むぜ友よ。任せとけ。
どうして笑うんですか。君を賛美してるのさ、北郎くん。僕の父さんです。見知らつかないやつだな。父さん、こいつ殴っていいですか。待て、あなたはどなたですか。ねえ、俺はネズミ男。お化け大学の不潔学科を卒業し、怠け学も研究して博士号も持ってる。それって偉いんですか。このひげのように偉い。Sitten tosiaan katsotaan vielä uudestaan se ihan eka ja tämä ihan viimeinen. Näyttelijät on vanhentunut 45 vuotta välissä. Nezumi-otoko! Shin-ai-naru Kitaro-kun. Doiste kun mä vakattan da? Jää, Kitaro. Omae no okagede mura ni wa ne, neko ga 1匹 mo inaku nattan da ze. Suruto neko senin wa shinda ってわけか? Hottake ya, anna Mira. さ、村中でお祝いをやるってさ、久しぶりにうまいものがたらふく食えるぜ。どうして笑うんですか。君を賛美してるのさ、北郎くん。僕の父さんです。見知らつかないやつだな。父さん、こいつ殴っていいですか。ねえ、俺はネズミ男。お化け大学の不潔学科を卒業し、怠け学も研究して博士号も持ってる。それって偉いんですか。このひげのように偉い。Ei se mun mielestä hirveän paljon ollut edes muuttunut, mutta ei ne samalla tavallakaan näytellyt kuin 60-luvulla. Et erityisesti toi Nezumi-otokoa näyttelevä Otsuka Chika oli paljon naturalistisempi tässä uudessa versiossa. Sitten vielä Cyborg 009 seikkailut.無事の艦がさらわれていこうとしている。何が現れるか分からぬ。それに大型水爆を放ってはおけませんからね。そうでしょう。人類に不幸をもたらす者は命を捨ててでも始末しなければならない。それが僕たちの使命です。よし、進路を南へ向けるんだ。いざそこ。オーディン、お前は我々と同じ細胞器ではないか。体の一部を改造し、人間よりも強い力を持ったとはいえ、我々は神なんかではない。黙れ。我は神だ。愚かな人間どもを支配し、再びこの地上に楽園を取り戻すために戦っているのだ。地上の楽園を作るだと。地上にもし楽園ができるとしたら、支配者はいらない。そして支配するのはたとえ神であろうとも、地上の楽園、それは我々人間が作るものだ。何だこれは。怯えなくたっていいよ。それが君の力なんだ。力？力って何なんだ！大丈夫、すぐにわかる。誰なんだ君は。どっから話してるんだ。僕は001、テレパシーで話しかけてる。001？ テレパシー？頭の中って。また来る。どういうことだ。君の声も声を知っているの。ゲームはどこまで掴んでいる。高くわかるの声についても何も知らなかった。むしろ全ての爆破テロに NSA がアメリカ政府が関与していると考えているみたいだ。今日の脳波通信か。ではお前はどうする。僕は自分自身で彼の声を聞き、六本木で自爆テロを起こそうとしていたからだよ。Sitten vielä vertailu ihan ekan ja ihan vikan välillä. Tässä ainakin kuulee hyvin sen, miten 60-luvulla oli tosi kiire saada repliikit sanottua, vaikka jälkimmäisessä on toimintakohtaus, ja silti mun mielestä ekassa puhutaan nopeammin. Aika kohtuullisen erinäköistä meininkiä.
Mä oon suorastaan hävyttömän täsmällinen. Tässä oli mun setti. Toivottavasti teillä oli viihdyttävää ja ehkä jopa innoituitte tai opitte jotakin uutta. Musta löytää Afureko-blogista kirjoittelemasta ja Twitteristä nimellä Chibimyy. Ja jos haluatte Twitteriin kommentoida, niin voitte käyttää äänenmurros-hashtagia. Toivotan teille kaikille oikein tosi superhyvää loppudeskonia. Kiitos!